tehdä homoja. Anna mulle, anna mulle. Ei täällä. Mulla oli... No ei oo enää. Nää oli mikään kuin euroarvoisia. Vittu kun ne tuli alle... Siis mä olin just avannut jollain 20 niitä, tästä ne tuli alennukseen. Mä menetin yli 5 euroa. Mä menetin yli 5 euroa arvosta arvoa, koska... Eto Ne meni six! alennukseen. Toi ei oo E. Se on Eto six, koska me ei osata venäjää. Se ei ole Eto six. Se on Gruffa six. Se on Gruffa six, bro. Ota ihan paskaa pelaa. Ei koska... Oho. Ok, mä olin ilmassa. Mä en got pop delitta. Mä olin ilmassa. Vittu Juuso! Juuso erätys! Juuso erätys vittu! Vittu sä oot Juuso sä oot ihan vitun paska pelaamaan! Juuso rupee oikeesti pelaamaan tai me voitetaan vittu oikeesti ylös. Voit sä oikeesti rupea nyt vittu pelaamaan? No, se on yksi heltti. Mitä vittu? No ei ollu kyllä yksi heltti Se oli vittu. kirjaimellisesti yksi heltti. No ei kyllä ollu. Ei ollu. No mä laitan vaikka lettisärkin. Ei vittu. Aha. Mä laitan vaikka meidän perheryhmään kun vittu täytyykö sekin. Opettele RP, opettele! Opettele vittu! Opettele RP! Ai onks sulla valhäksiä? Ai mä laitan valhäkset päälle. Ai mä laitan valhäkset päälle. Ai mä valhäkset päälle vittu. Valhäkset päälle. Niin mun tämä roolaa. Sillä on avikka. Ei ole. Joo! Vois aina laittaa valhäkset, kun mä näen vittu porukkaa. Ai mä laitan valhäkset päälle. Se maksaa. Se on 5 euroa minuutti. Se on oikeesti 5 euroa peli. Like I have very good info. You know info, bro, you sky it, man. Kuuletteko te millä kuulostaa pelissä? Se kuulostaa ei niin nuorelle. Se kuulostaa vittu 40 vuotta. Maybe go diamond. Daddy! Mä oon vittu vanha. Mä oon vittu vanha. Kuultiin. Ai mä laitan valhekset päälle. Sä oot hyvä. Vittu sä oot altti tyhmä paska. Mutta miksi sä oot noin tyhmää? Ui vittu, se oli meidän tiimiläinen. -9. Sori. Paa. Vittu tää on vitun paska tiimi. Ei kikata, mut vittu tää on paska tiimi. Muuten ihan vitun paska tiimi. Haluatteko se voittaa? Ei, voit sä laittaa valhekset päälle ja spektata mua? Mulla on, joo. Voitko spektata mua? Onkin config tiedostaa. Ai sulla on jo toita. Hei, jos vois mennä vittu pelaamaan sitä vittu peliä. Sulla ei oo vittu yhtäkään tappaa. Shit ass, bitch ass. Defuseman! Vittu! Pikkasen vittu lagaa tää vitun peli! Oi saatana. Pingi 350! Pingi 300. Tää on ihan hyvä. Vittu mun siitä. Ei tarvita aikalliseen, meillä on aimujen tiimissä. Paitsi et me just hävittiin vittu peli. Ai mä opetella pelaa. Smurfs not shooting to the wall. No Smurfit ei myöskään kertaa chattiin millisekunnin nopeasti. Voit sä oikeesti alkaa pelaa? Venä. Ukko sä olit tulessa. Niin mut minne toi äijä lensi. Mikä äijä lens? Mitä vittu? Tiimiläinen. Mä tiimiläinen hävisi, me ollaan 300. Ei haittaa. Hei, laita cheatit. Laita... Vittu. Voitaisko me nyt oikeesti Aimo, voit sä... Siis mulla on prefer body shot. Vittu loserit luulee vielä. I don't even cheat. Oisko B vitun idiootit? Ai vittu! Mä en got pappista. Vittu sä olet paska! Juuso, just tapat tää, Juupa vittu juu. Mä en pystynyt liikkuu. Juuso please. Ai siinä ei ollu mitään asettais. Juuso! Ammu se aika! Missä se on vittu? Tosi oikein! What vittu sä olet? Ei vittu saatana. Potki mua! Okay. Ii kun vitun apina. Ihan. Jäppä baby. Mä lait se auto. Ai vitun ne. Älä väisty vittu. Ai, impottis aikaa kun ei tuu jänkiä. Terkele. Sitä paitsi sä teet siitä, bro. Mulla on aimbatti päällä, mut se ei ammu. Yeah. Älä käytä aimbottia muuten, käytä tätä valhäksiä ja triggerbottia okka. Sitten jos tulee tarve, niin laita joku vittu spinbotti päälle, saatana kikkelit.
Iljaa kikkelipylly. Sulla ei oo kikkeliä sun pyllyssä. Crash. Ukko sai attachmenti. Eiku achievementti. Ukko ottaa hopiaa. Taka! Vittu paska! Teille vittu pelaamaan. Mä en tähänny ja mulla ei oo ragebotti, niin en pysty. Mitä sä ammut maan? Kuka vittu ampuu? Vittu opetella pelaamaan! Tiedätkö, mä en voi vaikuttaa siihen, miten paljon Glocki tekee damagea päähän. No osta eri ase vittu. Hävis vittu, meikä tippas. Marja Juusa, Marja vittu, Marja.